Martta Nuskan vasta haasteeseen kirjastaan Talouskasvua tärkeämpää, miksi demokratia tarvitsee humanistista sivistystä, argumentoimalla, että kirjallisuus ja kirjallisuustiede kuuluvat koulutusjärjestelmämme ytimeen. Koska kehittämällä kerronnallista mielikuvitustamme, kirjallisuus edistää kykyämme asettua toisten ihmisten asemaan, ja tämä puolestaan on keskeistä demokraattisen yhteiskunnan toiminnalle. Viime vuosina useat kognitiotieteelliset tutkimukset ovat tukeneet ajatusta kirjallisuuden yhteydestä empatiakykyyn, ja media on tarttunut hanakasti näihin tutkimuksiin. Julkisuudessa esitetään yhä useammin lukeminen eräänlaisena mielen treenaamisena, ja korostetaan, että empatiakyky on keskeistä sosiaaliselle älykkyydelle ja haluttu kyky työmarkkinoilla. Time-lehti raportoi lukemisen yhteydestä empatiakykyjutussaan, jonka otsikkona on Reading literature makes us smarter and nicer. New York Times puolestaan neuvoo lukemaan Chehovia ennen työhaastattelua. Yhteys empatiakyvyn ja lukemisen välillä on kuitenkin vaikeasti mitattava ja kiistanalainen. Itse puhun mieluummin kirjallisuuden kyvystä kehittää näkökulman tietoisuuttamme tai näkökulman herkkyyttämme. Eli kykyämme ottaa huomioon erilaisia näkökulmia ja kokemisen tapoja. Se on eettisen toimijuuden välttämätön, mutta ei riittävä ehto. Nykyinen hyötypuhe on ärsyttänyt monia kirjallisuuden tutkijoita, jotka ovat haluttomia valjastamaan kirjallisuudenkin kaikkialle lonkeronsa ulottavan hyötyajattelun palvelukseen. Monet heistä jatkavat 1800-luvulla syntyneen formalistisen taidetta taiteen vuoksi ajattelun perinnettä. Vuonna 1835 Théophile Gautier vastasi vaatimukseen kirjallisuuden hyödyllisyydestä seuraavasti. Olittepa miten vajaamielisiä, miten kivuloisia kääpeitä tahansa, tajuitte, ettei kirjasta voi valmistaa keittoa. Romaani ei liioin käy saumattomasta saapasparista, eikä sonetti ole tasaisesti vettä ruiskuttava letku, eikä näytelmä rautatie. Kaikki ehdottomasti sivistystä lisääviä asioita, jotka auttavat ihmiskuntaa eteenpäin edistyksen tiellä. Gautier alleviivaa, miten absurdian vaatia kirjallisuudelta sen tyyppistä hyödyllisyyttä kuin teknisiltä innovaatioilta, mikä onkin tarpeellinen muistutus nykyisenä yhä tasaisemmin muistuttavien verkkojen innovaatioaikakautta. Mutta jos julistamme, että kirjallisuudesta ei ole mitään hyötyä, emmekö tee näin juuri vallitsevan hyötyajattelun ehdoin? Emmekö tällöin tule epäsuorasti hyväksyneeksi kapean käsityksen hyödyllisyydestä, jonka ulkopuolelle yritämme ikään kuin pelastaa kirjallisuuden? Eikö meidän pitäisi sen sijaan pyrkiä muuttamaan ja laventamaan hyödyn käsitettä? Kirjallisuus vaikuttaa meihin moninaisin tavoin. Se herättää meissä tunnistamisen kokemuksia, tuottaa ymmärrystä asioiden monimutkaisuudesta ja rikastaa tunne-elämäämme. Ei ole sellaista tiedon aluetta, jota kirjallisuus ei jossain muodossa käsittelisi, mutta useimmista tieteenaloista poiketen kirjallisuus tarkastelee erilaisia todellisuuden ilmiöitä nimenomaan inhimillisen merkityksen ja mielekkyyden näkökulmasta, maailmassa toimivan ihmisen perspektiivistä. Sen ominta aluetta ovat perustavimmat ihmisen olemisen kysymykset, jotka tahtovat jäädä tieteen ulkopuolelle. Nähdäkseni kirjallisuustieteilijöiden ei tule pelätä osallistua näiden kysymysten pohtimiseen. Kysymysten, joihin ei ole yksiselitteisiä vastauksia ja jotka eivät koskaan menetä ajankohtaisuuttaan. Kuten kysymykset siitä, miten meidän pitäisi elää toistemme kanssa ja minkälaista maailmaa meidän tulisi tavoitella. Mikä voisi lopulta olla tärkeämpää ja hyödyllisempää kuin tällaisten kysymysten pohtiminen?
valmiutta todellisuudessa piileville mahdollisuuksille ja kykyä herättää ne eloon. Se on mahdollisten todellisuuksien tajua ja vaihtoehtojen näkemistä sille, mikä meille esitetään itsestään selvänä ja välttämättömänä. Mahdollisen taju on kiinteästi kytköksissä historialliseen ja kerronnalliseen mielikuvitukseemme. Tajumme siitä, mikä oli ja on mahdollista tietyssä historiallisessa ja kulttuurisessa maailmassa, mitä mahdollisuuksia menneisyyden ymmärtäminen avaa meille nyt ja minkälaiset tulevaisuudet ovat meille mahdollisia. Elämme kertomusten läpäisemässä todellisuudessa ja viimeaikaiset poliittiset tapahtumat ovat jälleen kerran osoittaneet, miten ratkaiseva merkitys kertomuksilla on sille, mihin suuntaan maailmanpoliittiset tapahtumat kehittyvät. Nähdäkseni erilaisten yhteiskunnassa vaikuttavien, keskenään kilpailevien kertomusten eettisessä arvioinnissa on keskeistä arvioida, millä tavoin ne laajentavat tai köyhdyttävät mahdollisen tajuamme. Hyvä kirjallisuus haastaa kulttuurisesti hallitsevia kertomusmalleja ja rikastaa kerronnallista mielikuvitustamme. Mahdollisen taju kytkeytyy kirjallisuuden kykyyn kehittää itseymmärrystämme. Lukemisen liikkeelle sysäämä kerronnallinen itsereflektio voi tarjota meille tulkinnallisia välineitä ymmärtää kokemuksiamme, reaktioitamme, pelkojamme ja fantasioitamme. Tunnistamisen kokemukset mahdollistavat omien tuntojen sanallistamisen, jolloin jokin epämääräisesti aistittu voi saada täsmällisemmän, kirkkaamman hahmon. Kirjallisuustieteen tehtäviin kuuluu eritellä, minkälaisten kulttuuristen merkityksen mallien kautta hahmotamme itseämme ja maailmaa. Kirjallisuus tarjoaa mahdollisuuden syventää paitsi itsen, myös toisten ymmärtämistä. Romaania lukiessamme kohtaamme ajallisen, ainutkertaisen subjektin toimimassa maailmassa konkreettisissa tilanteissa, tulemisen prosessissa, sen sijaan, että hänet määriteltäisiin abstraktein käsittein. Filosofi Hannah Arendt toteaa, että tarinankerronta paljastaa merkityksiä ilman, että syyllistyisi määrittelemisen virheeseen. Kertomukset vastaavat kuka-kysymyksiin, joihin ei voi antaa mikään vastauksia. Parhaimmillaan ne problematisoivat ihmisten luokittelun yleisillä, esimerkiksi ihonväriin, sukupuolen tai seksuaalisuuteen liittyvien määreiden välityksellä. Ja onnistuvat välittämään eletyn kokemuksen sen kaikessa kompleksisuudessa. Samalla kertomukset voivat hahmotella esiin sen mahdollisuustilan, johon yksilön elämä kytkeytyy. Useat viimeaikaiset lukemisen psykologian piirissä tehdyt empiiriset tutkimukset osoittavat, että kaunokirjalliset kertomukset ovat tehokkaampia kuin ei-fiktiiviset kertomukset saamaan meidät kuvittelemaan toisen näkökulman. Usein esitetään uskoamme tavoin, että kirjallisuuden eettisen potentiaalin liittyy ennen kaikkea sen voimaan edistää kykyämme eläytyä alistettujen ryhmien kokemusmaailmaan. Tämä on epäilemättä yksi kirjallisuuden tärkeä tehtävä. Mutta itse mielestään sitä, että voisimme kovin tarkkaan ennalta määritellä, minkälaiset näkökulmat ovat arvokkaita. Näkökulmatietoisuus pitäisi ymmärtää mahdollisimman monisyisesti. Jos ajatellaan vaikkapa sellaista eurooppalaiseen kulttuuriseen itseymmärrykseen lähtemättömästi vaikuttanutta traumaa kuin holokaustia, uhrien näkökulmasta kirjoitetulla kirjallisuudella on ollut ratkaiseva merkitys holokaustin ymmärtämisessä. Mutta arvokkaita ovat myös sellaiset eettisesti haastavat teokset, jotka vaativat meitä tarkastelemaan tapahtumia, holokaustia, sen toteuttamiseen osallistuneiden tai tapahtumia sivusta seuranneiden näkökulmasta, kuten Günter Grassin Danzig-trilogia tai Jonathan Lichtelin Hyvän tahtoiset. Näiden romanien tarkoituksella vaikeasti samaistuttaviksi rakennettujen näkökulmien kautta lukija voi saada äärimmäisen arvokkaita oivalluksia niistä modernin länsimaisen yhteiskunnan mekanismeista, jotka mahdollistivat miljoonien ihmisten teollisen joukkomurhan ja jotka osittain ovat lähempänä meitä kuin ehkä haluamme ajatella. Ne saavat meidät pohtimaan, miten oli mahdollista, mitä tapahtui ja miten se velvoittaa meitä nykypäivänä. Sama pätee yrityksiin ymmärtää, minkälaisesta kokemusmaailmasta nykyiset terroriteot kumpuavat. Arendt kuvasi poliittisen aluetta hauraaksi alueeksi, jossa ainutlaatuisten olentojen moninaisuus näyttäytyy ja joka syntyy yhdessä toimimisesta ja puhumisesta. Kyky kuvitella toisen todellisuus on sillä aivan keskeistä.
Kirjallisuus paitsi osallistuu yhteisen jaetun maailman rakentamiseen, se parhaimmillaan myös luo uusia mahdollisuustiloja, joissa uudenlaiset dialogin muodot tulevat mahdollisiksi. Viime aikoina kirjallisuus on usein esitetty eräänlaisena moraalikasvatuksena. Esimerkiksi filosofi Noel Carroll näkee lukemisen harjoituksena, joka kehittää kykyämme punnita uusia moraalisia tilanteita, aivan kuten logiikan harjoitukset valmistavat meitä ratkaisemaan teoreemoja, joita emme ole ennen nähneet. Tämänkaltaisissa teorioissa on kuitenkin ongelmana se, että ne olettavat meidän tietävän jo ennalta, mikä on oikein ja väärin. Ja että lukiessamme harjoittelemme, miten jo hallussamme olevia abstrakteja maksimeja voi soveltaa käytännössä. Sen sijaan, että kaunokirjallisuus välittäisi tai konkretisoisi moraaliperiaatteita, näen sen eettisen potentiaalin siinä, miten se itsessään toimii eettisen tutkimisen ja kysymisen muotona. Radikaalimmillaan se voi muuttaa käsityksemme siitä, mikä ylipäätään on eettistä. Usein sen arvo ei piile niinkään sen tarjoamissa vastauksissa, kuin sen esittämissä kysymyksissä ja tavoissa, joilla se saa meidät sietämään eettistä ambivalenssia. Sen sijaan, että kirjallisuus tuottaisi meissä varmuuden siitä, että ymmärrämme itseämme ja toisia. Sen eettinen potentiaali liittyy pikemminkin sen voimaan horjuttaa tällaista varmuutta. Usein on juuri sen oivaltaminen, että ei ymmärrä, avaa mahdollisuuden nähdä maailma toisin. Väittäisinkin, että kirjallisuuden voima laajentaa mahdollisen tajuamme perustuu useammin hämmennyksen, eksyksissä olemisen ja monimutkaisuuden kokemuksiin kuin epäilyksettömiin visioihin hyvästä elämästä. Lopetan luentoni väittämällä, että mikään ei ole lopulta ihmiskunnalle hyödyllisempää kuin sivistyminen. Kirjallisuustiede on sivistystiede, ja sen tärkeimmät haasteet liittyvät tällä hetkellä nimenomaan nykymaailman sivistysvihamielisiin piirteisiin. Eli kaikkiin niihin piirteisiin, jotka tavalla tai toisella kaventavat näköalojamme, köyhdyttävät ja yhdenmukaistavat elämismaailmamme ja tekevät meistä ihmisinä yksiulotteisia. Kirjallisuus ja kirjallisuustiede toimivat vastavoimana näille piirteille nykymaailmassa. Niiden tehtävänä on avata uudenlaisia näköaloja ihmisenä olemiseen. Elämme maailmassa, jossa sivistyksen vastavoimat tuntuvat jatkuvasti voimistuvan. Äärioikeistolainen nationalismi nostaa päätään niin Euroopassa kuin Yhdysvalloissa. Humanistinen sivistys joutuu kamppailemaan uudenlaisia, omana elinaikanani ennennäkemättömiä barbarian muotoja vastaan. Viimeisen vuoden aikana maailmassa on tapahtunut asioita, joita en suoraan sanottuna olisi osannut kuvitella mahdollisiksi. Ja kuitenkin työn ytimessä on nimenomaan toden ja kuvittelun suhteen pohtiminen. Elämme maailmassa, jossa raaka vahvimman valta, valehtelu, naisten ja vähemmistöjen ihmisarvon kieltäminen voi johtaa maailman vaikutusvaltaisimman aseman saavuttamiseen. Yhdysvaltalainen kirjakauppa päättikin marraskuussa vaalituloksen selvittyä siirtää post-apokalyptisen kirjallisuuden Current Affairs-osastolle. Elämme siis pelottavia aikoja, mutta väittäisin, että juuri tässä maailmantilanteessa tarvitsemme kirjallisuutta ja kirjallisuustiedettä enemmän kuin koskaan. Sivistys on epädogmaattisuutta ja kykyä tarkastella maailmaa eri näkökulmista. Yleinen kirjallisuustiede sivistystieteenä kouluttaa erilaisille näkökulmille ja asioiden kompleksisuudelle sensitiivisiä kansalaisia, jotka hahmottavat minkälaisten historiallisten prosessien muovaamme me olemme, osaavat erittää tarkkanäköisesti meitä ympäröivää kulttuurista merkitystodellisuutta ja osaavat kuvitella erilaisia meille avoinna olevia tulevaisuuksia. Analysoimalla kirjallisuuden erilaisia tapoja hahmottaa mennyttä ja tulevaa, ja mennyttä, nykyistä ja tulevaa, kirjallisuuden tutkijat osallistuvat keskusteluun siitä, mistä tulemme, keitä olemme nyt ja mihin olemme menossa. Kirjallisuus auttaa meitä kuvittelemaan nykyisten valintojen seuraukset, tulevaisuuden maailman, jonka menneisyyteen nykymaailman painajaismaiset tapahtumat kuuluvat. Nykymaailma voi olla alkusoitto luisumiselle kohti yhä syvempää pimeyttä ja barbariaa, eriarvoistumista ja ekokatastrofiaa. Tai se voi olla mahdollisuus koota voimat sivistyksen, vapaan tieteen, ihmisoikeuksien ja maapallon hyvinvoinnin puolesta. Ja se voi olla monta asiaa näiden välillä. Ihmisen osaan kuuluu, että hän ei tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Juuri siksi ihminen on kuvitteleva,
tarinoita kertova eläin. Sitten kirjailija Margaret Atwooddin hahmo toteaa, jos ihminen tietäisi, mitä tulee tapahtumaan, kaiken mitä seuraavaksi tapahtuu, ja myös tekojensa seuraukset, hän olisi tuhoon tuomittu. Hän olisi yhtä lailla mennyttä kuin Jumala. Hän olisi kivi. Hän ei koskaan joisi, ei söisi, ei nauraisi, ei nousisi aamulla sängystä. Hän ei rakastaisi ketään, ei enää koskaan. Hän ei uskaltaisi. Paratiisissa ei ole tarinoita, koska siellä ei matkata mihinkään. Tappio, murhe, epätoivo ja kaipaus ajavat tarinaa eteenpäin sen mutkittelevalla tiellä. Kuvittelukyky ja siihen kytkeytyvä tarinoiden kertomisen ja toisen asemaan asettumisen kyky on ihmisyyden ytimessä ja samalla voimakkain asenne taistelussa oikeudenmukaisemman maailman puolesta. Palvelemaan tätä kykyä kirjallisuustiede sivistystieteenä osallistuu mahdollisen tajunnan avartamiseen.